Tuomo Ruutu, poikaa nyt siinä kainalossa. Mitä se maistuu? Hyvä suutelemaan. Tuohon kirjataan laatto tosiaan, missä lukee Suomi, Finland. Mistä se tuntuu? Ihan uskomattomalta. No ei se laatto rehellisesti sanoa tunnu niin ihmeellistä. Tää tuntuu, tää voitto parhaiden kaverin kanssa ihan uskomattomalta. Että se tuntuu parhailta. Kuvailis vähän tätä joukkuetta, mikä tänä vuonna oli vihdoin se, joka niin pitkän piinan päätti suomalaisen jääkiekkoilussa, otti sen maailmanmestaruuden. Tiukka porukka, että voin sanoa rehellisesti pari matsin jälkeen huomasin, että tässä on potentiaali mennä loppuun asti. Ja mitä pidemmälle mentiin, voin sanoa, että voitettiin Venäjä tuossa semifinaaleja. Siinä on semmoinen fiilis, että me tullaan hoitaa tuo kulta oikeasti. Jätkät ei ole missään vaiheessa tyytyväisiä, vaan näki sen niin kuin palon siellä. Että niin itse varma joukkue ja semmoinen joukko, joka välitti toisista. Sen takia me ei missään vaiheessa panikoitu mitään. Et jos joku tekee virhe, niin toinen paikka, niin se menee. Se on kentän ulkopuolella ja kentällä, niin kun välittää toisista, niin tämän näköistä se homma on. Mitäs kaikkea hän tänään näkee? Vaikea sanoa. Kyllä me varmaan jotain kivaa keksitään. Joo, kiitti.